No niin. Tässä Ladybird V2 on siis 3 eri lentotilaa. Siinä on tavallinen lentotila, sitten on niin sanottu dual-reitti lentotila, eli missä kaikki liikkeet on puolitettu. Ja sitten 3. on flippitila, eli missä se ei sitten enää koita rajoittaa se gyro noita kulmia, millä toi lentää. Eli silloin sillä voi tehdä voltteja ja niin, flippejä ja ohjata sitä niin huomattavasti rajummin. Nyt niin, nämä ensimmäiset 2 tilaa valitaan ihan lähettimestä. Eli kun me laitetaan tää päälle, niin me huomataan, että täällä lähettimessä on tämmönen DR-kytkin täällä ylhäällä. Vakioina kun tää laittaa päälle, niin tässä on niin normilentotila. Ja se näkyy sit siitä, että tää palaa tasaisesti tää valo tässä näin. Tässä on tosiaan niin kuin normaalit liikkeet, mutta varsinkin alkuun kannattaa niin kuin laittaa ne puolikkaat liikkeet, eli painaa tuosta napista, niin silloin tulee puolet liikkeestä. Tällä on niin, tää valo vilkkuu tässä, joka kertoo sen, että siellä on puolitteet päällä. Eli nyt niin, näillä tikun liikkeellä niin tapahtuu puolet siitä ohjauksesta, mitä tavallisesti tapahtuu, ja se on huomattavasti rauhallisempi lentää. Mut sitten niin, se 3. tila, niin, eli tää, niin kun, missä voi tehdä näitä niin voltteja ja flippejä ja tämmöstä, niin se vaatiikin sitten niin, vähän enemmän askartelua. Eli otetaan virta näistä pois. Eli se tehdään niin, että toi käynnistetään nyt niin että lähettimessä on kaasu täysillä. Nyt kannattaa itse asiassa avata tää kuori, niin näette paremmin, mitä se tapahtuu. No, elikkä se hälyttää, että siinä on kaasu täysillä, mutta niin sen pitääkin olla. Nyt niin, tässä vaiheessa me liikutetaan tätä kaasua vähintään 4 kertaa niin 2 sekunnin aikana, ja sitten sen jälkeen otetaan kaasu pois. Nyt tavallisesti tää palaa punaisena toi LED-valo. No. Mutta nyt se muuttuikin vihreäksi. Eli siis tavallisesti se olisi jäänyt palaamaan punaisena, mutta nyt me ollaan vaihdettu siihen flippitilaan, eli nyt se palaakin vihreänä. Jolloin niin nyt siinä ei ole, se gyro ei enää tosiaan rajoita niitä kulmia ja sillä pystyy lentämään niin aika. Se lentäminen on jonkin verran vaikeampaa. Varsinkin niin kun se selvästi tekee sen, että kun saa vastaohjaajat, niin se antaa paljon ohjausta. Eli tavallaan ne voltitkin kannattaa tehdä niin, että niin tavallaan lentää eteenpäin ja sitten yhtäkkiä vetää taaksepäin, niin sillä se tavallaan tekee sen niin silmukan siitä sitten. Se menettää aika paljon korkeutta sen silmukan aikana, eli ei ihan näitä sisätiloissa onnistu. Siis näin kotona, että kyllä se ulkona pitää tehdä. Mä oon koittanut kyllä ja mä oon just melkein saanut sen flipattua, mutta sitten en ole enää ennättänyt tehdä niin korjausliikkeet, että se olisi laskeutunut tai osunut maahan sen jälkeen. Että kyllä se vaatii ainakin semmoisen niin 3-4 metriä korkeutta, että sen niin voi helposti tehdä. Mutta joo, nyt se on tossa tilassa ja nyt voidaan laittaa toi kuomin päälle. Tässä on siis niin, että nämä oranssit lanat on aina taaksepäin, eli nyt meillä on tosiaan se flippitila, mutta en nyt tässä. Vähän hankala, että tästä maa loppuu. Tää on tavallaan maa ehti pystyy korkeammalla laskupaikalla. No. Voidaan katsoa tätä vielä vähän yleisemmin. Eli tämähän on tällä Devo 4, eli tää on ihan tämmönen perusohjaan.
tää on vähän niinku tavallista ohjainta pienempikin, mutta se sopii hyvin tälle Ladybirdille. Ja tällä sen käyttö on hirveän helppoa, koska tässä on dual headit ja sitten sen flippitilan, niin sen nyt niin asettaminen ehkä ei ole ihan hirveän helppoa, mutta niin parissa sekunnissa senkin asentaa, mutta se pitää vaan tehdä sitten silloin, kun sen käynnistää sen. Mutta niin tää on täysin riittävä tälle, että ja tää on hirveän mukava oloinen kädessä loppujen lopuksi. Tässä on niinku kumitetut tämmöset, niin että pysyy jämäkästi kädessä ja tuntuma nyt on ihan kohtuullinen, että ei tietenkään voi olettaa semmoista niinku täyden radion tuntumaa, mutta ei, niinku tälle niinku vähintäänkin riittää digitaaliset trimmit täällä näin. Aika vähän se vaatii loppujen lopuksi trimmausta, mutta ehkä jonkin verran riippuu apun paikasta ja tämmöstä. Ja nämä trimmit on semmoiset, että niitä pitää niinku sitten aika usein niinku monta piippausta. Ja yhdellä piippauksella ei tee oikeastaan tapahdu mitään, että kannattaa aina sitten niinku heti muutamalla sitä piipata. Että sitten se yhden piippauksen trimmaus on niin pieni, että ei sitä se mitenkään huomaa siinä lennossa. Sitten niin täältä löytyy nyt sitten niin ihan nämä perustoiminnot, eli takaa löytyy servo ja sitten, että jos tätä nyt käyttäisi jonkun muun laitteen kanssa, niin täältä voi vaihtaa noita servojen liikesuuntia ja sitten niin tänne menee niin 4 kappaletta niin AAA-kokoisia. Mä voin äkkiä vielä näyttää itse paketin sisällön. Eli niin siellä tulee tosiaan tuo lähetin, itse kopteri, sitten niin, tämmönen USB-laturi sille, eli tää laittaa USB-liittimen ja se lataa 2 akkua samanaikaisesti. Tää tulee yksi akku mukana, se on tästä paketista itse asiassa pois, ja ei on tässä tuolla. Tuossa on se USB-johto, joka se laturi kiinnittää vaikka tietokoneeseen tai johonkin USB-virtalähteeseen. Sitten siinä on tuo 240 yksikennainen lipoakku ja sitten tosiaan on nämä laivapotkurit ja sitten sieltä löytyy niin säätöruuvimeisseli ja niin bindblock, eli tällä bindblockilla voidaan vaan niin perua semmonen niin kiinteä bändaus johonkin lähettimeen, sitä ei muuten tarvitse. Tällä taas voi niin säätää sitten sitä niin gyron herkkyyttä, mutta mä en oo siihen koskaan koskenut, että mun mielestä ne on tehnyt tehtaalla sen aika hyvin. Se on niin medium-asennossa tehtaalla, mutta sitten jos tuntuu, että se haluaa, että se gyro on niin enemmän pelissä, niin sit sitä voi niin kasvattaa sen gyron herkkyyttä. Tai sitten jos haluaa, että enemmän niin itse ohjata sitä, niin sitten voi sitä gyroa ottaa pois. Eli se gyro on 3-akselinen gyro ja se koittaa niin vakauttaa ton niin XY-akseleilla. Ja samoin sitten niin tavallisessa tilassa se myös estää sen, että se ei niin mene tietyn asteluvun yli. Mutta nyt on sitten tosiaan, kun laittaa sen taitolentotilaan, niin sit sillä saa tehtyä niitä flippojakin. Mutta tollanen ja niin todellakin niin ihan mä oon nyt pari kappaletta kokeiluja, kaikki on ollut niin suoraan laatikosta lentäneet hirveän hyvin, että niin kuin nyt on ollut nämä kaikissa näissä uusissa Valkyrin koptereissa, että nämä on ollut hirveän hyviä nyt nämä uudet flyby-systeemit, että ei ole vielä tarvinnut niin mitään säätöjä alkaa tekemään niille itse, että ja kun tavallisesti näissä flyby-laitteissa on niin julmattomasti niitä säätöjä, että nämä on tosiaan niin hirveän hyvin tehtävällä kyllä testattu ja konfiguroitu. Niin, semmonen oli vielä unohtu, että onhan tää tietysti toki manuaalikin mukaan, eli se on tuolla pohjalla, eli sieltä löytyy nämä kaikki, oikeastaan mitä mä tässä videolla jo kerroinkin, eli kuinka niin laittaa se flippitila päälle ja
miten tuossa noissa lähettymissä noita asetuksia muutetaan. Ja sitten niin no sitten tuossa vähän kuvataan niin Kyron ja vastaanottimen toimintaa enemmän, mutta ei oikeastaan sen kummempaa. Se on niin valmis oikeastaan, että ei siinä tarvitse sen kummempia manuaaleja. Ja niin kuin näkee, että vaikka se pitää tässä näin, niin se ymmärtää mikä on niin oikein. Se ei vain niin estä heilahduttaa, vaan se myös niin koittaa oikaista sen. Eli nyt se tajuaa, että sitä on vinossa tää leppäkettu. Ja sitten kun sä laitat sen vaakasuohjelmaan, niin sit se rauhoittaa. Samoin näin, että se on hyvä, kun ne jää sakkaan noin lavat, kun laittaa tänne kanssa.